tämmöisessä kukka-workshopissa työpajassa, jossa harjoiteltiin tekemään kevätkimppu. Ja meillä oli pikkusen aikaa ennen sitä, niin me käytiin siinä kaupassa. Yeah.
voisin tehdä sellaisen kirjojen esittelyvideon, kirjoittaa mun vauvoja. Kommentoi, jos tää on semmoista hyvä idea. Ymmärtääkseni puhelimen näytön tai kuorien näpyttely on tosi tosi monen lempisoundeja. Mä laitoin ton popsoketin alun perin jallia alas. Miettii yhtään mitään.
voimakas ja haluaa olla tehokas. Saada kouluttu esimerkiksi aikaan, mikä on se mun niin kun, struggle. Niin puen vaatteet päälle. Siis mä oon aina yöpuvussa, niin se ei oo kannattavaa. Siis vaikka mä laittaisin vaan joku ihan leggingsit ja sit joku kollegepaita, niin heti alkaa asiat kuule tapahtuu ja sit samoin mun on pakko laittaa hiukset kiinni, kun mä opiskelen siis ja mikä yksittäis ponnari ei riitä, vaan sille kunnon ponnari ja sit siitä letti ja se letti kiinni, koska mä alan muuten etsiä koksaada siihen. Mä tiiä, jos on vähän löö. Ja jotenkin just räppelää, niin tekee noin ja sitten se niinku auttaa, mut sitten jos haluan vähän just laittaa jotain, no ei ripsaria, mut jotain vähän meikkiä tai jotain tällaista peitevoidetta, niin kun sä oot tavallaan niinku suht normi arki meiningeissä siinä, niin se jotenkin, ties se on joku pään sisäinen juttu, että johon alkaa sit tapahtua. Tää on nyt oikeesti hyväksi todettu. Ei oo sellaista turhaa vetelehtymistä. Mulle saa muuten suositella sarja ja mielellään jotain lällyjä, koska mä oon nyt kattonut kaiken. Mun mielestä on alkoi toinen tuotantokausi, mutta niitä tulee niin harvoin niitä jaksoja Yle Areenaan. Mä oon kattonut niitä, sit mä oon kattonut neljän tähden illallista ja sitten aloittanut kattoo sinkkuelämää alusta. Mulla on se DVD-boksi ja kyllä huomaa miten hemmoteltu ja tottu asioihin on, koska kun se on niinku DVD-boksi, mun pitää vaihtaa niitä CD-tä. Mulla ei oo HP-ta. Niin se tuntuu jotenkin sieltä, että mä en jaksa aloittaa kattoo niitä, koska mä tiedän, että kuitenkin joskus 2 tunnin päästä mun pitää tehdä joku pikku toiminta. Se on kiva.